Todi. Tämän päivän aiheena olisi Weimerin vinssi, joka tuli tossa juuri tuolla senkkerillä. Ja siinä olisi laatikko. Weimer SE. Vilkastaas nyt vähän, mitä täältä löytyy. No niin. Oho. Sehän näköjään vähän sen verran ainakin tee se itse vehje, että vaijeri toimitetaan omassa nipussa, että se ei ole valmiina Kelalla. Tää muuta sieltä löytyy. Kipata jo piikeeltä tämä laatikkokin. Siinä on ohjekirja. Tää on toi 1400 malli. Plus että mä otin tämän. Tuossa on normisti 6 milli ja 40 metrin vaijerilla, niin nyt se on 8 millinen 50 metrin vaijerilla. Sitten siinä on tuo pyörä sinne puomin päähän. Ja jos ei tosiaan vielä tullut sanottua, niin tähän tulee mettäkuormaa ja Keslaa 203 T ja tää piti olla suoraan sen sovitteen. Siinä on letkua. Nyt mulla ei ole enää oikein laskutilaakaan, mutta onneksi sinne on tulpattu nuo pää. Neljä. Ei kun hetkonen, se on 3,5 tuumaa letkua ja sitten on 3/8 ja pari pätkää. Mihinkähän tässä? Niin nuo varmaan nuo isommat menee tohon sähköventtiiliin ja pienemmät tulee sitten tänne moottorille. Siellä on nippoja. Sillä on pultit. Sitten on joku pelli. Tuolla on ilmeisesti se radio-ohjaaja. Jep. No, menee sinne kiinni. Ja siinä on venttiili. Hetkonen. Nyt on kyllä mielenkiintoiset. Tuollaiset. Mikä kuule on noitten tappien idea tuossa? On tuossa, että saa kierrettyä nuo käsin auki vai mikä toi homma niin? Joo. Tämä sitten painokin näköjään sen verran, että mä ite rullaan, että sitä ei nostettukaan enää yhdellä kädellä. Jos laitan tuon kameran tuohon. Lähdetään nyt vähän tarkemmin tuolta. Siellä näkyy tyyppikilpikin hienosti ehkä. Joo. Sitten onkin mielenkiintoinen osuus, että miten tää oikein asennetaan paikalle. Koittaa vähän lueskella tuolta sitten. Käännettä katsotaan se vielä vähän tätä läpi. CS sama aukeaa.
Tämähän on ensimmäisen reissun jälkeen jonnekin metikössä. Hukassa. Joo. Ja on siinä tollanen naru, että saa kaulaa heittää. Ei välttämättä on heti ekan reissun jälkeen hukassa. Joo. Siinä oli kyllä hurja säästö, kun Kukku tilasi sen tuolta suoraan ruotsalaisen. Oli meinaa rahteineen, niin oliko se nyt 1600 alvinolla ja myystä tuosta suoraan Suomen jälleenmyyjältä eli Maltaralta, niin Keslan kautta se olisi maksanut maltillisen, olikohan se 3400 ja risat päälle. Sillä on melkein 2 tonnia tulosää. Ei suosittele kenenkään tilaamaan sitä Keslan kautta, jos haluaa säästää rahaa. Tietenkin jos on ylimääräistä, niin ei muuta kuin seuraava video tulee sitten, kun mä herään tämän kanssa. Pitää yrittää laittaa se paikalle ja saattais nyt sitten jossain välissä. En tiedä millä tuo jotenkin trukkipiikillä se pitää nostella sinne puomin varten. On se sen verran painava, ettei se kyllä käsin millään nosta. Joo. Lähetään nyt pikku tiiseri tosta vielä. Vielä. Miksi en sitä täällä sisällä kuvannut, niin se maatilakaivuri niin on historiaa ja nyt on täällä tämmönen. Siinä on pikkasen polttoainejärjestelmä on huollettu, huudeltu tankki ja pistetty uudet suodattimet. Ja moottoriöljyjen vaihto siinä on vielä vaiheessa. Mutta sitten ehkä pääsis piakkoin sitä testimään. Sen näköinen tapaus. Juu, mutta kai siinä palataan tämän asian tiimoilta, kunhan. Saa sitä ruvettua laittamaan paikoille. Onneksi tuli mukavasti nämä koleat kelitkin, niin ja saa sormensa palelluttaa pihalla, kun tätä asentaa. Mut joo, eipä siinä, katsotaan.